Mitä nyt tuntuu? Ihan jees. Yllätyksiä ei tullut? Ei. Joo. Eli rohkeutta mitattiin tuossa kelkalla ja pimeässä. Niistä rohkeutta on niin kuin pienen verran. Eli että sitä jouduttiin auttamaan. Molemmissa erityistesteissä jouduttiin auttamaan sitä aika paljonkin. Eli -1 pieni terävyys, toi seinä. Ja siinä se käyttäytyy sillä viisiin, että se on sitä mieltä, että minut saa hakata. Että sillä on niinku positiiviset kokemukset ihmiset, ettei se osaa niinku sillä tavalla, eikä pidäkään niinku reagoida siihen, että se luottaa ihmisiä, että kun ne tulee kohti, niin ei niillä ole mitään pahaa mua kohtaan. Ja sen mukaan se käyttäytyy. On +1, pieni ilman jäljäävää hyökkäys on se heti. Kun heittää kepin pois, niin siellä on, että aha, no, tämä olikin tämmöinen mukava juttu. Puolustushalu, miten se antaa sulta viedä kukkaron. Sen se kyllä antaa viedä. Ja se on +1 pieni. Se saatiin niinku houkuttelemaan, saatiin sanomaan 2 kertaa buh. Ja halua tietenkin tässä mitataan eikä taitoa, niin sitä halua on sen pienen verran. Taisteluhalu, miten se tykkää leikkiä ja käyttää lihaksiaan, niin ei se oikein se ei tykkää. Että se mieluummin vaan niin kuin on ja hyppii vasten. Eli -1 pieni. Hermot sillä on hieman rauhaton +1. Ihan normi hermorakenteelle varustettu koira. Temperamentti +2 kohtuullisen vilkas. Se on niin kuin sen olemus on semmoinen vähän niin kuin huolestunut. Että se kyllä reagoi niihin, mutta se kuitenkin on vähän semmoinen, että kyllä tuo mamma hoitaa nämä jutut, kunhan mä kuljen tässä vieressä mukana. Havainnoi kuitenkin asioita ympärillään ja niin poispäin. Kovuus, hieman pehmeä, se muistaa, tuon ensimmäisen mörön se muisti oikeinkin hyvin, mutta sitten taas tynnyrille se kyllä tuli suhteellisen hyvin, eli +1, hieman pehmeä. Luoksepäästävyys, se on hyvän tahtoinen, se on luoksepäästävä, mutta sillä on aavistus semmoista pidettyvyyttä. Se oli tuossa ensimmäisen kerran, kun se otti minun kontaktiin, niin se selkeästi niias ja väisti, mutta sen jälkeen se niin näki, että aha, ei mitään häikkää, niin sitten se käyttäytyi ihan positiivisesti. Eli +2a, luoksepäästävä, aavistus, pidettyväinen. Laukauksia, niin kuin tässä laukauksissa se näkyy se semmoinen pieni huolestuneisuus. Se on kuitenkin laukauskokematon, eli se ei sillä tavalla niin kuin reagoi niihin laukauksiin muuta kuin semmoisella ilmeellä, että tämä nyt on vähän tämmöistä näin ja hieman epämiellyttävää, mutta kestää laukaukset ihan hyvin ja niin poispäin. Ja pluspisteitä saatiin 105 ja miinuspisteitä 25, eli loppupisteet 80.